Hola señores y señoritas. Välimerellinen tuulahdus on saapunut Suomeen. Annan vain sen vinkin, että Milla on kasvissyöjä, joten älkää tehkö lihaisaa tästä pötkylästä. Mitä tää on? Mun mielestä on mozzarella-tikkui, joten mulla on tavallaan niin kuin ihan luottavainen fiilis. Mielikuvitustahan teillä ei tunnetusti ole, joten häviäjä odottaa täällä fermentoitu valkoinen löllöpallero. Löllöpallero saattaa johtaa minun suuhuni tällä kertaa. Tervetuloa taas Veeti ja Alma Ruokameren pariin. Kiitos. Teillä on 30 sekkaa aikaa hankkia teidän raaka-aineet. Aika alkaa nyt. All right. Tämän otan. Tätä tarvitsen. Ja... Mitä helpottia? Mitä helpottia? Pika 10 sekkaa. Yes. Sitten voit... mitä siihen nyt tarvii? Ota hänet kolme, sieltä. Ja kaksi. Yksi. Kädet pois pöydältä. Sä just kerkesit ottaa sen. Meiltähän löytyy tämmöisiä juustomiksiä, herneitä, voita, tomaatto passata, öljyä ja sitten on tomaattipyree. Siis rehellisesti mulla ei ole niinku mitään hajua, että mitä tässä oikein niinku olisi tarkoitus tehdä. Mietin, että voiko näistä tehdä jonkun massan. Hei Veeti. Hei. Mitä täällä tapahtuu? Täällä lähdetään friteerauspuuhiin. Mitä sä valmistat? Friteerattuja juustopalloja. Mä en tykkää niinku juustosta ylipäänsä. Laitetaan mikroon hetkeksi. Mä aivan luovuttanut jo nyt tämän koko jutun suhteen. Tässä on kananmunia, korppujauhoja, kardemummaa, juustoa. Ja tässä on mozzarellaa ja emmentaalia. Buenos dias, Alma. Hyvää päivää. Elikäs nyt me laitetaan tänne tää juusto, sulatetaan tää mikrossa. Mitä sä teet? Mä teen juustotikkuja, uppopaistettuja. Mulla on silleen itse varma olo, koska mä tavallaan tiedän, että mikä tässä on kyseessä, mutta mä en oo ikin syönyt niitä itse, joten mä en tiedä, miltä niiden niinku kuuluis maistua. Se vähän huolettaa mua. Mut niinku about juustosalta, niinkö? Joo. What? Se on oikeesti sulanut. Uskomatonta. Uskomatonta. Sit pitää tulla sellaista, että sitä pystyy niinku syömään. Muovaamaan helposti, että siitä saa sellaisia pötköjä. Se on sellainen klöntti. Ja sit laitetaan siihen vähän... Mitä ne on? Korppujauhoja. Ja sit se juusto niinku kuorutetaan tolla. Joo. Ja. Mä vasta muistin, että tätä kananmunaa ei kuulu sekoittaa tähän korppujauhoon, vaan se eka kastetaan siihen kananmunaan ja sit se laitetaan siihen korppujauhoon. Ai niin joo. Tosi nöyryyttävää tehdä, koska mä en niinku oikein tiedä, mitä tässä on käynnissä. Oi voi, äiti. Tää haivo on kyllä aivan kauhea. Tää on semmoinen niinku varpaan väli hiki. Siinä on yksi pullo. Friteerattua juustoa. Voiko se onnistua? Nyt lähtee. Tieteen nimissä. Tää on tämmönen mukava poreamme. Se palaa pohjaan. Tää ei oikein pullona pysy nyt, että voi perkele. Saadaan se pinta esiin sieltä. Eipä sillä pintaa ollutkaan. Mä oon tosi pahoillani tämän kattilan ja kaiken niin kaikkien puolesta. Pyydän anteeksi nöyrästi ja sille Simonakokillekin on turha soittaa enää tässä vaiheessa, koska tää on semmonen niin kaurakeksi. Joo, ei tässä vaiheessa voi kuin rukoilla enää, Veeti, hyvä. No niin, ja nythän se jämähtikin tähän aivan. Et jos tarjoltais tälleen. Tätä, kokeilepa tätä. Laita tuohon roikkumaan. Sehän on kiva. Näin. Hei, kyllä! Pränkkihän me tehdään vielä. He rikko ton sauvasekottimen viime kaudella. Joo. Jos piilottaa tää toimiva. No niin, että sieltä näin. Hän saa käyttää tätä sitten. Vähän niinku kuin uuden vuoden tina. Niin, muuten vaan niinku ruokana. S'il vous plaît, madame. Romanttista. Aha! Joo. Joo. Miten tätä pitäisi syödä? Se on, siinä on haarukka ja veitsi, niin on luova kattaus, niin on luova tapa sitten. Joo. Sitten kimppuu vaan. Joo, Veeti, sun piti valmistaa perunakroketteja. Niin. Mitäs ne niinku on?
haisee juustolle. Niin, yllättäen. Aattelee. Mitä juustoa tää on, jos voit kertoa? Se oli tämmönen cheese mix. Aha, okei. Erittäin, erittäin fiiniä. Joo. Eikö se ollut hyvä tee kuitenkin? Joo, no tee ainakin oli. Pisteet siitä. Ei siis, kyllähän mä oon juustoystävä. Niin. Silleen, mutta tää on vähän yksinkertainen ehkä tää annos. Ai jaa, ihan totta. Ihan hyvin oot saanut pelastettua tommosen räjähtäneen näköiseen juustoklendiin. Et... Niin, sitten kokonaispiste. Pitäisikö sun hyödyntää sitä sauvasekotinta? Ei. Miksi mun pitäisi hyödyntää? Siis jos tää on Veetin pränkki, että se ajattelee, että kun sä laittaa ton tohon, niin mä luulen, että mun pitää käyttää sitä, niin aika heikkoa on. Okei, sitten kokeillaan tehdä tästä niitä pötköjä. Alma, mua ei naurata. Ole nyt hiljaa, tää tästä muovautuu. Tai itse asiassa hyvä. Sitten vuorataan se siinä. Ihanaa. Wow, mä oon oikeesti ihan semi-ylpeä tästäni, koska niinku tää näyttää tähän mennessä ihan hyvältä. Laitetaan vielä toinen kerros, että siitä tulee semmonen kivan paksu ja semmonen krispy. Crunchy. Crunch. Crunchy, crunchy nimenomaan. Tietää, tietää. Kokkakuosta oikeet fanit tietää. Pötkylä kerrallaan ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Uskotko sä, että se pysyy kasassa? Tää on tota... Eiks tää ole vähän niinku kalapuikko? Tää oikeesti näyttää semi hyvältä jopa. Oh, ei, se räjähtää, se räjähtää, se räjähtää. Wow. Mä tein sen. No niin, sitten seuraava. Täydellisen frontside onnia. Se sinne. Melkein roisku, mutta ei ihan. Mulla oli alussa jo itsevarma olo, mutta nyt mulla on vielä itsevarmempi olo. Tää on sun vika nyt. Joo. Sulla on minuutti aikaa. Voisko mä voin vielä koristella tää jotenkin hienosti. Mut sit kun tää on vähän tämmönen rustiikkinen, niin tää on tällainen niinku cool, eikä sellainen niinku pikaruoka. Tää on aivan uskomatonta, miten te aina vetoatte tuohon rustiikkisuuteen Veetin kanssa. Valmis! Aika. Tässä on mun annos. Mozzarella-tikkuja, eli siis uppopaistettua juustoa, basically. Nam! Nam! Nää ainakin näyttää siis aivan niin kuin pikaruokalassa olisi. Täällä on hius. Hei! Hello! Hiuksen hienoa valmistusta. No siis, en oo noitten mozzarella-tikkojen fani, mutta voisin kuvitella, että ne maistuu just tuolta. Et silleen, ihan ok, toi hius kyllä vähän laskee pisteitä. Alma, sun oli tehtävänä valmistaa perunakroketteja. Eli tästä vähän niin kuin jäi puuttumaan se peruna. Mutta muuten tää valmistus oli kyllä todella mallikasta. Ja ulkonäöllisestikin tää oli aika samanlainen sen kuvan kanssa. Et siitä varmaan pisteet. Okei, kokonaispisteet. Veeti ja Alma, teidän tehtävänä oli tänään valmistaa perunakroketteja. Te molemmat suoriuduitte vähän vaihtelevasti. Veeti, mikä toi on? Mut mitäs tässä kävikään, Milla? Alma sai tällä upealla annoksellaan pisteitä 3.99. Ja Veeti sai 1. En syö oikeesti. Täältä tulee lentokone. Ei oikeesti. No niin. Tässä on lautanen. Mitä toi on? Mm-hmm. Ei mitään hajuu. Aika tänne hyvä. Hyvä vittu.